Hyvää huomenta! Pörssissä pusketaan uusia huippuja ympäri maailman. Teknologiapainotteinen Nasdaq tekee uuden ennätyksen tuottaa dollareissa mitattuna plus 38 prosenttia vuoden alusta. Suomalaisten ei suinkaan tarvitse hävetä. Helsingin pörssihän on tuottanut osinkoinen päivinä noin 11 prosenttia vuoden alusta, mikä peittää suurimman osan Euroopan pörssistä menneen tulleen. Yhdysvallassa talouden tukipaketti lämpenee kongressissa, mutta happea ei kannata pidätellä. Jatkuvat työttömyyshokemukset jatkavat laskusuunnassa, mutta taloudella on edessään vielä pitkä toipumisjakso. Aiheesta kirjoitti tänään Marian enemmän aamun makrokatsauksessa. Onko osakemarkkina kallis? Kalleus, kuten kauneuskinhan, on aina katsojan silmissä. Olen monissa videossa tuonut esille, että markkina on toisaalla kallis, mutta toisaalla löytyy valtavasti edullisia osakkeita, mikä näkyy vaikkapa Indresin hyvin härkämäisessä suositusjakaamassa tällä hetkellä. Luin eilen Schilleriltä, ekonomisti, jonka nimi on vilahtanut näissä videoissa. Useimminkin, ja nämä kirjat varmasti useimmille katsojille tuttuja. Ja hänen kavereilta kirjoituksen, jossa otettiin uusi näkökulma osakemarkkinan kalleuteen. Pörssit ovat tästä näkökulmasta itse asiassa halpoja. Mä Pohjusta vähän niin te pysytte mukana. Monelle teistä on varmasti tuttu NS Schillerin P-luku tai ö, sapeeli, syklisesti adjustoitu P-luku, minkä Schiller on kehittänyt. Normaalistihan P-luku lasketaan yksinkertaisesti jakamalla osakkeen hinta osakekohtaisella tuloksella. Yleensä katsotaan kuluvan vuoden tai seuraavan 12 kuukauden tulosta tai vaikka ensi vuoteen. Schillerin P lasketaan, kuunnelkaa tarkasti, käyttämällä 10 vuoden tuloksen keskiarvoa inflaatiokorjattuna. Idea tässä on se, että syklinen heittely tuloksissa hämärtyy pois, kun otetaan pidemmältä aikaväliltä keskiarvoa. Schillerin PS on muun muassa se ongelma, että sehän ei toimi tietystikään lainkaan kasvuyhtiöiden kanssa, ne näyttää aina ihan ultrakalliilta, mutta silloin meritteekin koko markkinan tasolla, ja monien mielestä sillä voi suht luotettavasti haarukoida koko markkinan tulevia tuottoja. Schillerin P on nyt yli 33, ja kuten kuvasta näette, äh, tämä voi näyttää huolestuttavalta, sillä pörssi on ollut kalliimpi vain 20-luvun kuplassa sekä IT-kuplassa. Ennen kuin kirjaudutte nornettina ja myytte osakkeena paniikissa, katsokaa tämä loppuun. Koska korot matelevat ennätysmatalalla, on niiden rooli osakkeiden arvostuksen pohtimissa kasvanut suuremmaksi. Korot on kuitenkin pahin kilpaileva tuottovaihtoehto osakkeille. Schillerin ja Frendian artikkelissa tuodaan esiin uusi mittari Schillerin PR rinnalle nimeltään ESY eli Excess, ö, syklisesti adjustoitu PE-yield. Tämä mittaa osakkeiden ylimääräistä tuottoa suhteessa reaalikorkoihin. Tämä lasketaan niin, että käännetään tuo Schillerin P, jolla me saadaan käytännössä tulostuotto, eli P käänteisluku. Sitten tuosta Schillerin P:stä stä miinus Yhdysvaltain 10-vuotisen valtionvelan reaalikorko. Miksi just Yhdysvaltain 10-vuotinen? No, sitä voi pitää semmoisena hyvänä ohjenuorana siitä, mikä on aina riskitön korko. Reaalikorko on siis korko miinus inflaatio. Tähän meidän pitää laskea inflaatio 10 vuoden keskiarvona artikkelin mukaan, koska Schiller on mukava mies hänen data SP500 ja Sillerin p löytyy helposti internetistä. Sen lisäksi Saint Louisin Fed tarjoaa meille inflaatiodataa. Tässä näin edessämme esylaskettuna laskettuna SP500 viimeisen 40 vuoden aikana. Käytännössä tämä siis kertoo, kuinka suurta tuottoa osakkeet antavat suhteessa reaalikorkoihin, mutta vähän vaikeammin laskettuna. Ja kuten näette, ei osakkeet näytä lainkaan kalliilta edes Yhdysvalloissa, vaan ne tarjoaa 4 prosenttiyksikköä parempaa tuottoa kuin reaalikorot. Tuosta näkee myös jälleen kerran, kuinka kalliita ne osakkeet olivatkaan oikeasti 90-luvun lopu IT-kuplassa, kun esi menee jopa miinukselle, eli siis reaalikoroista saa korkeampaa tuottoa, mitä osakkeiden tulostuotto. Schiller kirjoittaa artikkelissa, että muuallakin maailmassa osakkeet näyttävät hyvin edullisilta tällä tavalla laskettuna, erityisesti Japanissa ja Briteissä, mutta myös Euroopassa. Monet ovat rinnastaneet nykyisen nousun vuoden 2009 nousumarkkinoon alkuun, mitä fiboihin tulee ja tällä tavalla laskettuna arvostustasotkin pörrää itse suunnilleen samoilla tasoilla. Niin kauan kun reaalikorot pysyy näin matalalla, niin kyllähän nämä osakkeet näyttää houkuttelevalta, elleivät ne joko nouse vielä rutkasti lisää tai sitten korot yllättäen ota ylöspäin. Sitten kritiikkiä. Luin Blummalta kriittisen mielipidekirjoituksen, joka argumentoi ja haastoi, että osakkeiden ja ei ole lainkaan näin selkeää, että tästä voisi jättää mitään jyrkkiä johtopäätöksiä. Pörssin nousu nyt saattaa reflektoida enemmän ensi vuoden talouskasvua ja tulosten elpymistä kuin matalia korkoja. Täytyyhän muistaa, että matalat korot viestivät myös heikosta taloudesta, mikä taas painaa tuloskasvua ja sitä sen pitäisi jarruttaa osakkeiden menoa. Tämän aiheen vaikeutta kuvaa se, että Japanin suurin eläkerahasto pyysi juuri apua NS-eksperteiltä. Miten ihmeessä nollakorot voi vain jatkua? Ja Japani on itse nyt nollakorossa 30 vuotta, joten luulisi heiltä itseltään löytyvän tietämystä. Mutta tämä kuvaa hyvin, että kuin paljon korot, nollakorot, osakkeiden arvostustaso, niin ei ne oikein mene kenellekään tällä hetkellä välttämättä suoraan jakeluun. Eli mikään vedenpitävä argumenttihan tämä Sillerin äh, kommentti ei ole, mutta toisaalta sijoittamissa ei koskaan olekaan mitään vedenpitävää. Jätä loput, hyvä katsoja, sinun päätettäväksi, oiko mä tällä korolla perustella koko ajan korkeampia arvostustasoja vai ei. Laitan myös linkin alle siihen Sillerin artikkeliin, että tällä data lähtee, jos haluatte itse viikonloppuna leikkiä näillä luvuilla vähän enemmän. Inderes.fistä löytyy tänään kommentit muun muassa tietoevry sekä Fortumin pääomamarkkinapäivistä. Pistäkää peukkua ylös tällä videolla, jos koitte oppivanne jotain uutta. Tässä vaiheessa lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.